Tervehdys! Mä olen Jussi Velttekistä ja mä halusin tehdä videon EVM:n Picomic-sarjasta ja siitä itse asiassa, että minkä takia se on hirveän hyvä peruskone monellekin pajalle. Nimestä huolimatta, että se on Picomic, niin se on itse asiassa monimenetelmäkone, jolla onnistuu mic-mac, TIC ja puikkovitsaus. Koneessa on euroliitäntä, johon saa kiinni esimerkiksi Parkerin peruspolttimia ja Arkin uuden sukupolven polttimia. Ja koska koneessa on nelipyöräinen langansyöttö, niin siinä voi käyttää kaapelipituuksia jopa 5 metriin asti. Se mikä on itse asiassa vielä hyvin erityistä tässä koneessa on se, että myös tikkipoltin käyttää euroliitäntää. Picomic hitsauskone on hyvin suoraviivainen käyttää. Vaikka koneessa ei ole värinäyttöjä tai kosketusnäyttöjä, niin kaikki säädöt onnistuu hanskat kädessä eikä sen säätämiseen mene kauan. Koko filosofia pyörii oikeastaan työnumeroiden ympärillä. Eli me tiedetään kuitenkin, mitä materiaalia me hitsataan, kuinka paksu ja minkä tyyppinen lanka meillä on käytössä ja mitä kaasua me syötetään koneeseen. Niin sen perusteella koneen sisäpuolelta löytyy taulukko, josta löytyy oikea työnumero. Ja kun me valitaan koneen naamataulusta työnumero, niin sen jälkeen säätö tapahtuu automaattisesti yhtä nuppia painamalla. Ja lisäksi siinä voi vielä nähdä eri versioina, että halutaanko tarkastella ampeereita, langan syöttönopeutta tai jopa levyn paksuutta. Ja lisäksi vielä, kun kaikista koneista saa tavallista synergistä versiota, eli tätä mikä säätää itsekseen, niin saa myös pulssiversiota. Eli silloin koneeseen saa myös pulssin päälle kätevästi nappia painamalla ja sen saa myös pois nappia painamalla. Picomicin on saatavilla laaja valikoima erilaisia lisävarusteita, kuten erityyppiset kärryt kaasupullon kanssa tai ilman kaasupulloa, nostokehikko, erityyppiset kaukosäätimet, suodattimet ilmanottoaukkoihin sekä monet muut. Kaiken kaikkiaan yksinkertaisuus, teho ja modulaarisuus tekee Picomicista erinomaisen työkalun niin ammattilaiselle kuin vaativalle harrastajalle jokapäiväiseen työskentelyyn hitsauksen parissa.